Moi kaikki, ja te varmaan tuosta otsikosta huomaattekin, että tää on varoitusvideo. Eli mä vaihan yhden tyypin kanssa petsejä. Ottakaa mieleen. LPS mäyräkoira. Niin se on tavallaan huijari. Mut mäkin kyllä tavallaan mokasin siinä. Eli me lähetettiin yhtä aikaa ja molempien petsit tuli tänään. Mut joo, sen petsit oli rikkinäisiä. Ja joo. Mä en tiedä lähettääkö se sitten kaikille rikkinäisiä petsejä. Ja se sit varmaan tekee myös tällaisen videon, koska en mä tiedä. Se haluaa, että kukaan ei uskoisi. Että muistakaa, että LPS-mäyräkoira on huijari. Ja joo, ei mulla muuta. Moikka! Oho, mulla on unohtu kertoa yksi juttu. Mä mokasin siinä silleen, että... Tai siis mä en oikein tiedä, mitä mä oon moannut. Mut mä lähetin sille ne petsit ihan normaalisti. Laitoin kaikki osoitteet oikein ja muuta. Mut sitten sen kirjekuoreen oli tullut joku lasku, 3,40 €. Et joo, mä en tiedä miten se sitten on voinut tapahtua. Mutta nyt ihan oikeasti. Moi moi!